Terve taas. Nyt on vähän tämmönen erikoisempi paikka, eli venäläisten ensimmäisen maailmansodan aikana rakentamia bunkkereitahan nämä täytyy olla täällä Pakilassa. Ja aika lähellä Pakilan kirkkoa ollaan tässä oikeastaan Kehä Ykkösen ja Tuusulanväylän solmupisteen lähellä. Näitähän on silloin 1914 vuoden jälkeen Helsingin alueelle venäläiset rakentanut tätä Pietarin puolustuslinjaa, joka uloimpia varustuksia on Rautavaarallakin asti. Muun muassa olen joskus käynyt siellä Roinilanmäellä katsomassa. Ne on siis tarkoitus ollut torjua Saksan mahdollista maihin nousua, jota ei ikinä tullut. Ja sitten putket kääntyikin toiseen suuntaan. Mutta täällä nyt on. Tässä näkee kohta, kun käännytään toiselle puolelle. Näkyy betoninen ja betonikorsu, ampuma-aukot on siellä. Siitä on voinut, sieltä näkyy. Äsken kävin tuossa korsun sisälläkin, mutta se oli vähän hankala. Katsotaan, jos voidaan käydä uudestaankin, näytetäänpä sinne vielä katsojille kuvaa. Tässä nähdään, mitenkä ollaan ihan lähellä rakennettuja alueita. Ja tää on tosiaan, täällä on ilmeisesti kiinalaisia tai tuolta Venäjän keisarikunnan itäosista työmiehiä muun muassa värvätty rakentamaan. Kerrotaan, että heiltä olisi lapsiakin jäänyt ja geeniperäämään sitä kautta tänne pohjoiseen tai siis Suomeen. Ja aika erikoisia paikkoja. 100 vuotta sitten, 110 vuotta sitten olleista tapahtumista, jolloin maailmantilanne oli toisaalta ihan erilainen, mutta toisaalta ollaan yhtä sotaista meininkiä kuin silloinkin melkein kohta. Nyt vaan vähän liittolaissuhteet on erityyppisiä kuin silloin. No, kiitos tästä. Palataan taas.